Eli moi, täällä on kaikki Petsups ja siis tosiaan tänään mä ajattelin vähän kertoa, että mä ajattelin siis tänään mennä Annalle ja siis siellä mä huon videon. Eli haluatteko te aavikkovideon vai ihan antovideon? Voitte laittaa vähän myöhemminkin vaikka sitten, mutta mä saatan lähettää teille tai sitten niin mä en ehkä vastaa tai siis niin. Muistakaa se Petsups kysyy. Lähettäkää, että tekee antovideo, niin sitten sä joudut silloin niin kuin, no tässä nyt, siis sä joudut niin odottamaan niin kauan, kunnes se tulee sellainen antovideo, mutta siis nyt mä ajattelin kyllä oikeastaan tehdä aavikkovideon, mutta se on aavikko, eli minä olen yksi. Moi ja mä toinen! Eli siis tää on niinku mun pikkusisko. Jälleen. Mä vaan kerroin, että moikka. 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 Pikkusisko nytten. Nyt. Oikeesti mun pikkusiskoa.